Hui, täällä ollaan Sauronin tornin varjossa menossa YleX:lle soittaa meidän uutta sinkkuu. Levydiili julkistettiin eilen Universalin kanssa ja tässä on kaiken näköistä säätöä meneillään ja vähän pelottaa, mutta on aina yhtä kuumottavaa mennä soittaa tonne isoille pomoille omaa biisiin. Ja nyt oltiin kourallinen ja ihmisiä on vasta kuullut tämän kappaleen ja 15 minuutin kuuluttua sen on kuullut koko valtakunta. Mitäs sä siihen on? Mennään sisään, täällä on helvetin kylmä. Sieltä se laukaisee ne. Ja niitä nappuloita, mitä siinä on siinä. Siitä, noin. Täytyy sanoa, että aika äkäinen. Jaha, ja tästä on lähdössä Raiden Miracle kannureita Otto numero 3. Työnnä, kyllä se kaatuu. Hyvät sauna. Ei se mitenkään, ei kompuroa mitenkään ihan älyttömän jotenkin. Tai se on niin lytyssä jo, et se ei niinku. Ei oo mitään karaoke-matskua taas tää laulu. Tää on nyt se momentum. Okei, anna tulla. Liikkuu. Jari, pystyt sä niinku hiljeneen hetkeksi tän punarinnan kauniin äänen ääreen? Se on vaihtunut puuta, se oli tossa korkeassa kuusessa niinku kaikki nämä illat, mutta nyt se on jotenkin eri mestis. Sala siinä letkyssä, mä halusin oikeesti, kun se on Simstarissa, mä halusin oikeesti nähdä, miten jengi vetää. Mä en ole koskaan nähnyt mitään. Oot sä ite kokeillut koskaan? En. Ah, okei. Okay. Se olisi synkkää, saisi huonot pisteet siellä. What? You suck. Niin. Onko toi säkkipilli? Jonne, tuosta törkeämpää soundia luvassa ja tuossa jo Miracle Beastissa kuultiin erästä soundia, jota Ile epäili, että onko sillä säkkipilli kun soittaa vai mikä siellä on, niin kerro mikä se oli se korkea vinku, mikä tässä biisin loppupuolella kuultiin. Siis siinä väliosassa on semmoinen soolo, mikä on, no niin, se on alun perin kitaralla sävelletty, Mikko on sen säveltänyt ja sitten siihen haettiin jotain muuta ja se on soitettu Moog kosketinsoittimella, mutta sitten sekään ei oikein riittänyt, niin sitten me
saatiin viulisti tuplaamaan se homma. Wow, wow. Yeah. Somehow it's gonna work out, you know? We're gonna make it happen. Otherwise, it's gonna be shit. Henkilökohtaisesti tämä levy on mulle vähän kuin katselis loputtoman syvään kaivoon. Mm. Mitä sillä tarkoittaa? Niin, siis tässä on ollut nyt vähän kaikenlaista. Ja mennyt vuosi on ollut aika rankkaa. Mulla on mennyt kylkiluut paskaksi ja olkapäät sijoiltaan ja selkää ja kaikki. Ja tässä on ollut tätä niin kuin prosessi on värittänyt tällainen niin kuin jonkunlainen tähtien ihmeellinen niin kuin asento. Jari. No niin, nyt tässä on tilanne katsaus. Me ollaan meidän uuden veljesäsenen kanssa tässä työhuoneella mikäs tässä olikaan pointti tässä koko hommassa? Emolli Queen Blegova.